Ulkolinja ja Yle valehtelevat Bangladesin myrskyistä. Tuo tuli just eilen TV:stä uusintana ja piti tarttua yhteen kohtaan heti alussa. Alussa nimittäin väitetään myrskyistä Bangladesissa, että niiden määrä ja voimakkuus on kasvussa ilmastonmuutoksen takia. Mutta tuo ei ole totta. Tutkimusten mukaan Bangladesissa myrskyt ovat vähentyneet. Tämä tutkimus kertoo, että näin vähän myrskyjä siellä ei ole ollut ainakaan 60 vuoteen. 1960- ja 70-luvuilla niitä oli ainakin tuplasti nykyistä enemmän. No, tämä tutkimus oli jo 10 vuotta vanha. Katsotaanpa ihan uutta. Tässä toinen ihan uusi tutkimus, joka julkaistiin 2025. Se toteaa, että Bangladesissa myrskyt eivät ole lisääntyneet eivätkä voimistuneet viimeiseen 40 vuoteen. Eli 1960- ja 70-luvuilla oli tuplasti enemmän myrskyjä kuin 80- ja 90-luvuilla sekä tässä 2000-luvulla. Ja viimeiset 40 vuotta ei mitään lisääntymistä eikä voimistumista. Yle ja Ulkolinja levittävät väärää tietoa ilmastonmuutoksesta. Mistä ne näitä valheita oikein keksii? Sitten ohjelmassa valitettiin, mitä tästä myrskyjen lisääntymisestä on jo seurannut. Ihmiset pakenevat. Jo kuulemma 15 miljoonaa ihmistä on paennut kotoaan jonnekin. Vaikka oikeasti myrskyt ovat vähentyneet. Ja sitten dokkari kertoi nuorista, jotka ovat nyt oppineet, mitä ilmastonmuutos tarkoittaa. Lisääntyneitä myrskyjä, vaikka oikeasti ne ovat vähentyneet. Ja vettä on kuulemma liian vähän, koska myrskyjä. Bangladesissa ihmisten määrä on yli 3-kertaistunut 60 vuodessa. Ja senpä takia vettä kuluu. Veden kulutus on kasvanut hurjasti. Ja nykyään pullotettua tuontivettä menee hurjasti kaupaksi. Voi tuota muovipullojen määrää. Siellä ne lapset kasvaa muovipullovuorten keskellä. Myrskyt eivät ole lisääntyneet. Ihmiset ovat. Ei minulla muuta.